Mä olen Aleksanteri Instituutin johtaja Markku Kivinen. Ja Aleksanteri Instituutti on yhtenä järjestäjänä tässä luentosarjassa venäläisen kirjallisuuden seuran ja nykykirjallisuuden laitoksen kanssa. Ja meillä on tänään kaksi suomalaista puhujaa, joista kumpikaan ei ole kirjallisuuden tutkija, vaan pikemminkin tämmöinen suomalainen näkyvä intellektuaalinen vaikuttaja, aika laajalla profiililla. Meidän ensimmäinen esiintyjä on Matti Altunen, joka on nykyisin Evan johtaja, mutta joka on ollut muun muassa kulttuuritoimittaja. On ollut myös Aamulehden ja Imagen päätoimittaja. Ja ilman muuta yksi suomalaisen poliittisen keskustelun intellektuaalisista vaikuttajista nykyisin. Sitten meillä on Markus Leikola, joka on paitsi tuttu radioäänien toimittaja, myös kirjailija, ja tosiaan hänen paksu teoksensa Uuden maailman katu ilmestyi viime vuonna, ja sillä on ihan substanssissa yhteyttä Bulgakoviin teemoihin ja henkilöihinkin. Me menetellään sillä tavalla niin kuin yleensä, eli 45 minuuttia esitystä ja sen jälkeen puoli tuntia. Molemmat esittävät 45 minuuttia, ei kysymyksiä väliin, eikä kysymyksiä myöskään ennen esityksen jälkeen, vaan kysymykset loppuun. Ja Matti Apunen aloittaa. Eli Matti, ole hyvä. Edellisenä vuonna peretty ohjelmistosta
ja kielletty. Hänen kaikki projektinsa on ajautuneet taiteellisiin poliittisiin vaikeuksiin, poliittiseen epäsuosioon. Hänen lupaavasti alkanut uransa päättyi aika nopeasti siihen pisteeseen, että mikään ei tunnu edistyvän. Valkokaarti julkaistiin Rassia-aikakauslehdessä, mutta tyypillistä, niin ennen kuin sarjaa, tämän romaanin sarja ehdittiin saada loppuun, niin koko lehti lakkautetaan. Näytelmät ei pääse lavalle, ja nämä satiiriset pienoisromaaninsa on vastatuulessa. Salainen poliisi OGPU hakee Bulgakovin kuulustelua, ja hänen asuntonsa tutkitaan, hänen päiväkirjansa ja joukko keskeneräisiä töitä takavarikoidaan. Ja samalla sanoen hänet on leimattu suhteellisen nopeasti neuvostovastaiseksi, mikä ei ole ihan pikkujuttu vuonna 1930 Moskovassa. Bulgakov ymmärtää hyvin, mitä tämä merkitsee, ja hänen ratkaisunsa on se, että hän lähestyy vallanpitäjiä suoraan, tai tässä tapauksessa tietysti monikkoon väärä muoto. Heinäkuussa 1929 hän on kirjoittanut suoraan toveri Stalinille ja anonut tai suorastaan vaatinut pääsyä ulkomaille ylipäätänsä jonkinlaista ratkaisua tähän oman elämänsä umpikujaan, joka hän kokee hyvin niin kipeänä. Liike on tietysti aika riskipitoinen. Tämä kirje, jonka hän lähettää, se on hyvin tunteellinen ja värikäs, ja siinä hän muun muassa sanoo, että vapaa käännöksestä on minun loppuun ajettuna, elämään kykenemättömänä, vainottuna ja tietää täydellisen hyvin, ettei teoksiani enää paineta tai tuoda näyttämölle Neuvostoliitossa ajettuna hermoraunioksi. Olin päättänyt lähestyä teitä Versaalilla ja pyytää, että taivuttaisitte Neuvostoliiton hallinnon jälleen Versaalilla ajamaan minut Neuvostoliiton rajojen ulkopuolelleni vaimoni L.E. Bulgakovan kanssa. No, tähän kirjeeseen ei tule vastausta, mutta Bulgakov ei lannistu, vaan yrittää uudelleen. Hän kirjoittaa vuoden 30 maaliskuun lopussa uuden tuskaisen kirjeen, joka hän osoittaa nyt suoraan neuvostohallinnolle tai hallitukselle. Hän valittaa siinä kirjassa, että hän on löytänyt itsestään siihen mennessä lehdistöstä 301 viittausta tai juttua, ja hänen laskelmiensa mukaan näistä 298 on ollut vihamielisiä ja vahingoittavia. Johan sitten sarkastisesti toteaa, että jos kerran neuvostolehdistö on poikkeuksellisen raivoisasti sitä mieltä, että Mihail Bulgakovin tuotannolle ei ole sijaa Neuvostoliitossa, niin julistan lehdistön olevan ehdottomasti oikeassa. Tämänkertainen anomus ei jää huomiotta ja koneisto vastaa siihen, mutta hänen ovelleen ei tule poliisi, salainen poliisi. 18. huhtikuuta kirjailija syö pitkän lounaan ja käy niin sanotusti pötkölleen, kun puhelin soi. Ja hänelle sanotaan, että hänelle olisi puhelu Kremlistä, keskuskomiteasta. Bulgakov luulee ensin, että kysymyksessä on huono pila, vitsi, mutta että siellä on todella Stalin, joka soittaa ja kysyy heti aluksi, että haluaako Mihail Afanasjevits todella muuttaa pois Venäjältä Neuvostoliitosta. Ja Bulgakov, joka on varmaankin hiukan hämmentynyt tästä soitosta, niin hän sanoi, että hän on miettinyt paljon tätä kysymystä, voiko venäläinen kirjailija elää ulkomailla, ja sitten hän muodostaa vastauksen, uskoisin, että ei pysty. Stalinia vastaus ilmeisesti miellytti, tai se sopi muuten hänen suunnitelmiinsa, koska hän tarjoaa Bulgakoville näkyvää paikkaa Moskovan taiteellisessa teatterissa, ja samalla antaa ymmärtää, että kaltoinkohdellut näytelmätkin voisi saada paremman kohtelun. Hän ehdottaa lopuksi Bulgakoville tapaamista, mikä saa kirjailijaa vähän jopa innostumaan. Tätä tapaamista ei koskaan tule.
Mutta että tämän puhelinsoiton jälkeen ulkopäiväkirjamerkinnät on taas hyvin täynnä energiaa, täynnä optimismia. Tämä lyhyt puhelinsoitto, joka koostui 8 repliikistä pikaisten laskujeni mukaan, niin se oli tietyllä tavalla muuttanut Bulgakovin elämä, mutta samalla se aloitti tämän kissa- ja hiirileikin, aika tämmöisen, mä sanoisin säälimättömän ilman kissa- ja hiirileikin, ja kytki kirjailijan Staliniin koko loppuelämäkseen. Jos Bulgakov olisi vastannut tähän kysymykseen toisin, voi olla, että leikkikin olisi päättynyt toisin. Jos hän olisi ollut vähäpätöisempi taiteilija, voi olla, että sitä soittoa ei olisi koskaan tullut. Leikki olisi päättynyt toisin. Emme tiedä, mutta nyt se joka tapauksessa käynnistyy. Yksi puhelinsoitto, yksi lyhyt puhelinsoitto, jonka takaa paistoi 1900-luvun suurin terrorikoneisto. Yksi puhelinsoitto, josta alkoi siis tämä eräs vuosisadan omituisimmista, erikoisimmista diktaattori- ja taiteilijasuhteista. Bulgakov odotti koko loppuikänsä toista puhelinsoittoa, jota ei tullut, tai kun se lopulta oli tullakseen, niin se oli hänen kannaltaan jo liian myöhäistä. Tammikuussa 1931 tulee sitä suuri uutinen. Stalin on päättänyt haluta Turbiinien päivät Bulgakovin näytelmän takaisin ohjelmistoon, ja sen toinen startti on helmikuussa 1932. Ja se pysyy ohjelmistossa melkein 10 vuotta, sitä esitetään yli 900 kertaa. Tosin Stalinin Neuvostoliitossa mikään ei tapahdu ilman myönnytyksiä, ja näytelmän loppua viilataan jälleen paremmin sopimaan sosialistiseen tajuntaan. Tämä näytelmä on se, joka tämän näytelmän menestys suosio on se, joka pitää Bulgakovin leivässä, mutta samalla hänen on tietysti aivan mahdoton unohtaa, että kenen armon varassa hän elää ja kuinka tavattoman ollut tämän armon lanka on. Mutta muuten tämä ajanjakso on varmaan Bulgakovin elämän parasta. Työt alkaa teatterissa, hän saa luvatun paikan, ja hänen suhteensa, hänen tulevan kolmannen vaimonsa Jelena Sergejevnan kanssa suhde hehkuu, ja 2 vuotta myöhemmin menee naimisiin, ja puheluskuukauden aikana hän aloittaa tosissaan sitten kirjoittamaan tätä suurta epostaa Masteri Margarita, saatana saapuu Moskovaan. Mä käytän tästä sitä Masteri Margarita nimeä, koska se taipuu paremmin Suomen sijamuotoon. Mutta että tämä euforia on jälleen niin kuin hetkellistä, sitä seuraa uusi synkkyys, uusi epävarmuus. Vaikka Kremlin suuri kriitikko kehuu turbiineja ja käy katsomassa niitä uudelleen ja uudelleen, niin Bulgakovin muista näytelmistä, jota on koko joukko, Molière, Madame Soikka, Pako ja niin edelleen, niin ne ei pääse näyttämölle. Esimerkiksi Molière saa esitysluvan 3. lokakuuta 1931, mutta sitten heti vuodenvaihteen jälkeen tuotanto Leningradissa keskeytetään äkisti, ja Bulgakov on jälleen niin kuin ällistyksestä ymmyrkäisenä. John Hodge, joka on kirjoittanut Bulgakovista erinomaisen näytelmän Collaborators, niin hän on huomauttanut, että Turbiinien päivien menestyksen kautta Stalin antoi Bulgakoville lahjan toivon, joka oli itse asiassa tuhoisampi kuin puhdas epätoivo. Bulgakov ei voinut tietää, että kuuluuko hän pelastettuihin vai tuomittuihin. Hän voi sanoa, että hän kaipasi viestiä ylhäältä, signaalia, joka olisi kertonut, mikä hänen tilanteensa oli. Sellaista signaalia ei tullut. Tämä oli tietysti tämän Stalinin leikin ja terrorin tyypillinen menettelytapa ja tärkeä välikappale. Loputon epävarmuus siitä, mikä oli viime kädessä hyväksytty ja mikä ei. Toimeksiannat oli sopivan epämääräisiä, jotta niiden merkitys saattoi muuttua milloin tahansa. Ja pieni, viattoman kuuloinen täsmennys annettuun tehtävään saattoi merkitä pidätystä ja kidutusta ja kuolemaa. Siihen aikaan taiteilijoiden ja intellektuaalien kohtalo typistyi usein heidän
elämänsä ja kohtalonsa tiivistyy hyvin tämmöisiin lakonisiin merkintöihin päiväkirjoissa ja dokumenteissa tyyppiä. Hän kritisoitiin ja pian sen jälkeen hänet ammuttiin. Matter of fact. Paikka, jota Bulgakoville tarjottiin, jonka hän sai Moskovan taiteellisesta teatterista, niin oli tietysti kultainen häkki, tai niin kuin tästä vähän teemasta kirjoittanut Julian Barnes sanoisi turkisreunainen nöyryytys. Se teatteri oli hyvä työpaikka ajan alla, sillä oli paljon erityisoikeuksia. Se näyttelijät saattoivat käydä esiintymässä ulkomailla hoitamassa terveyttä Saksassa ja paluumatkalla ketään ei syydetty vakoojaksi tai sabotööriksi. Sen piti olla neuvostodraaman merkittävin näyteikkuna, mutta että asiassa oli tietysti yksi merkittävä ongelma, ja se oli se, että merkittävä neuvostodraama oli siihen aikaan aika vähäistä. Stalin piti turbiinien päivistä, kuten sanottu. Hän oli käynyt katsomassa sen useita kertoja, joidenkin väitteiden mukaan jopa 15 kertaa. Miksi? Bulgakov itse saattoi uskoa, että Stalin arvosti häntä sen takia, että hän oli uskaltanut kuvata valkokaartin, siis valkokaartissa ja siitä muokatussa näytelmässä niin valkoisia jollain tavalla ymmärtävästi. Tai sitten toinen yhtä uskottava selitys on se, että Stalin itse uskoi näytelmän siihen versioon, jonka hänen oma sensuurikoneistonsa oli tuottanut. Tätä näytelmää siinä oli tehty jonkun verrankin muutoksia siihen romaaniin verrattuna, ja siinä oli poistettu tulenarkoja kohtauksia ja lisätty punaisille myötämielistä materiaalia. Timo Vihavainen pohdiskeli hiljattain blogissaan syytä siihen, että minkä takia Stalin niin mieltyi Bulgakovin tekstiin, ja hänen selityksensä on tämä. Bulgakov ymmärtääkseni kunnostautui aikoinaan sillä, että ei sortunut poliittiseen yksisilmäisyyteen ja tarkoituksenmukaisuuteen. Kaiketi juuri siksi Stalin katsoi tämän näytelmän aikoinaan monta kertaa. Luulen, että hän tässä tapauksessa halusi myös oikeasti ymmärtää, miksi ihmeessä ukrainalaiset aikoinaan hyväksyivät bolshevikkivallan tai ainakin lopettivat vastarinnan. Yksi aikalaistodistus, joka vähän avaa Stalinin ajattelua, kirja, joka hän kirjoitti vuonna 20, helmikuussa 29 toiselle näytelmäkirjailijalle Vladimir Belotserkovskille, ja siinä hän leimaa turbiinit, vaan sanoa epäilyksettä, epäproletaariseksi, mutta että puolustaa samaan hengenvetoon näytelmää ja sanoo, että on tietysti helppoa kritisoida epäproletaarista kirjallisuutta ja vaatia sen kieltämistä, mutta se mikä on helpointa ei aina ole parhaaksi. Mitä itse näytelmään tulee, turbiinien päivät ei ole lopulta huono, koska se tekee enemmän hyvää kuin pahaa. Älkää unohtako, että varsinainen mielikuva, joka yleisölle jää, on bolshevikeille suosiollinen. Marraskuussa 1934 Stalin oli taas kerran katsomassa turbiineja, ja hänellä oli seuraavaan erittäin suosittu, tai Stalinin näkökulmasta jopa liiankin suosittu, Leningradin ja Luoteis-Venäjän puoluejohtaja Sergei Kirov, ja se oli kaikesta päätellen Kirovin viimeinen teatterielämys, koska kaksi päivää myöhemmin, ensimmäinen joulukuuta, hänet murattiin. Kirov ammuttiin joko Stalinin myötävaikutuksella tai sitten nuori Leonid Nikolaev teki sen omasta aloitteestaan, mutta että Stalin joka tapauksessa hyödynsi tilannetta välittömästi, ja siitä käynnistyi tämän trotskilaisen salaliiton ajojahti ja ne puhdistukset, vuosikausia kestänyt pidätysten ja teloitusten valtava aalto, jota kutsutaan nyt nimellään Stalinin terrori. Mun mainitsemani Julian Barnes kuvaa hienosti tätä ilmapiiriä ihan uudessa romaanissa The Noise of Time, joka on siis romaani Dmitri Shostakovichista, jossa Shostakovich pyörii sängyssä ja teeskentelee nukkuvansa, ja perheessä kaikki on olevinaan ikäisiä, aistisi toistensa kauhua. Ja eniten Shostakovich pelkää, tämän romaanin henkilö pelkää, että NKVD vie hänen tyttärensä Galian erityislasten kotiin, ja siellä hänelle annetaan uusi nimi ja uusi persoonallisuus.
että kaljasta tehdään Neuvostoliiton mallikansalainen pikku auringon kukkaan, joka kohottaa kasvonsa kohti Stalinia. Tästä syystä Shostakovits ehdottaa vaimolle, että hän nukkuisi hyvänsä hissin vieressä porraskäytävässä, minkä hän kanssa tekee, istuu pimeässä, odottaa pidätyspartiota ja polttaa loputtomasti kasvikin tupakkaa. Siihen aikaan ihmisillä oli syytä pelätä paitsi itsensä puolesta, niin myös perheensä puolesta ja myös Bulgakovilla tietysti, niin tämä talo kohdistui hänen vaimonsa Jelenaan. Stalinin terrori kohdistui usein perheenjäseniin ja se oli tietyllä tavalla jopa niin kuin tehokkaampaa kuin itse taiteilijaan kohdistettu kukkaus. Kun aikaisemmin viittasin, niin tämä diktaattorin taiteilijoiden suhde on synnyttänyt oman pikku alagenrensä, alalajinsa, nimenomaan siis Stalinin ja hänen aikalaistaiteilijoittensa suhde. Te muistatte varmaan kaikki David Paulin Mestariluokan erinomainen näytelmäteksti, joka on jo 80-luvulta. Se, jossa Stalin opettaa Shostakovitsia säveltämään oikeaa musiikkia. Robert Littell, joka on kirjoittanut hyviä vakoiluromaaneita, kirjoitti muutama vuosi sitten romaani, jonka nimi on The Stalin Epigram, ja se kuvaa Mandelstamia ja hänen läheistensä kohtaloa. Ja sitten tämä Noise of Time, joka on siis Shostakovitsin tarina, mutta se ei päänty Stalinin kuolemaan, vaan itse asiassa sen pointti on se, mitä se jatkuu Shostakovitsin elämän loppuun saakka, ja sen pointti on siinä, mitä hänelle tapahtuu Stalinin kuoleman jälkeen. Niin kuin Barnes kirjoittaa, niin ihmisen sielun voi tuhota kolmella tavalla. Ensinnäkin se voi tuhota sillä, mitä muut tekevät sinulle. Toiseksi sillä, mitä muut panevat sinut tekemään itsellesi. Ja kolmanneksi sillä, mitä vapaaehtoisesti päätät tehdä itsellesi. Nämä Stalinin äkilliset puhelinsoitot ei ollut, tai puhelinsoittojen päähän soitti Bulgakoville, ei ollut ainoa laatuaan. Hän ilmeisesti on soittanut tosi Mandelstamin pidätyksen jälkeen samanlaisen puhelun Pasternakille, ja hän vakuutti siinä, että Mandelstamin tapaus on arvioitu uudelleen ja että kaikki olisi pian kunnossa. Ja Pasternak, joka ällistyy tästä soitosta tietysti samalla tavalla kuin Bulgakov, niin töksäyttää, että hän haluaisi keskustella Stalinin kanssa vielä hiukan lisää. Diktaattori kysyy, että jo mistään aiheesta, jolloin Pasternak sanoo, että elämästä ja kuolemasta, johon Stalin ei sano mitään, vaan sulkee puhelimen. Pasternak yrittää soittaa takaisin, mutta keskus ei tietenkään yhdistä hänen puheluaan, ja tätä jatkokeskustelua tässäkään tapauksessa ei koskaan käydä, ja Pasternak jää loppujakseen miettimään, että suremaan sitä, että valitsiko hän väärät sanat, joilla hän mahdollisesti pahensi tilannetta. Kun Bulgakov kirjoitti Stalinille silloin 29 ja vaati, että hänet ajetaan maasta, niin hänen tarkoituksena ei tietenkään ollut päässä ulkomaille. Hän halusi suojaa näitä kirjallisia vainoajia, kriitikoita, virkamiehiä, sensuurivirkamiehiä vastaan. Mutta että hänen itse kunnioituksensa todennäköisesti esti häntä pyytämästä suoraan, ja sen takia hän kätki tämän vaatimuksen tai tämän ajatuksen niin tuskaiseen vaatimukseen maasta karkotuksesta. Will Self, brittiläinen kirjailija, luonnehti hyvin, että sanoi, että Bulgakoville valta ei ollut joku persoonaton abstrakti ilmiö, vaan hän koki Stalinin ja tämän absoluuttisen vallan ylimaallisesti pönkitettynä isähahmona. Ei ollut ensimmäinen kerta, kun Venäjällä näin ajatellaan. Gogol halusi valittaa tsaarille oman näytelmänsä kohtelusta ja niin edelleen. Toisaalta Bulgakov ikään kuin kieltäytyy näkemästä sitä poliittista vainoa, joka häneen kohdistettiin, ja sen sijaan hän näki ympärillään toisten samanlaisten vertaistensa ja pikkuvirkamiesten pahantahtoisuutta ja kateutta. Hän valitti Stalinille niin kuin lapsi valittaa isälle, ja hän uskoi
Et todennäköisesti, että kaiken näkevä isä korjaisi nämä ilmiselvät räikeät epäoikeudenmukaisuudet. Ja niin kuin Wilselt hyvin sanoo, niin Bulgakov uskoi, että isä rakastaisi lapsia riittävästi, jotta ei pahastuisi, vaikka kokisikin osan kritiikistä osuvan itseensä. Vuonna 1936 aika oli todella pelokasta, synkkää. Salaiset poliisin pidätykset oli jokaiset kuoleman arpajaista. Bulgakov on saanut siinä vaiheessa valmiiksi ensimmäisen luonnoksensa Masteri Margaritasta, mutta että, kuten todettu, hänen näytelmänsä oli jälleen vaikeuksissa ja mieliala on sen mukaiset. Hän kirjoittaa silloin ystävälle Popoville, P.S. Popoville, jälleen syvän loukkaantumisen ja katkeruuden vallassa. Tänään on erityinen päivä. Istun mustepullon ääressä ja odotan, että ovi aukeaa ja Stanislavski ja Nemirovic astuvat sisään. Siis ohjaaja Nemirovic, Tachenko ja Konstantin Stanislavski. Odotan, että he astuvat sisään, pitävät puheen ja hyvittelevät minua lahjalla. Puheessa mainitaan kaikki ruhjutut ja tuhotut näytelmäni ja listataan kaikki se riemu, jota olen heidän taholtaan saanut kokea viimeisen 10 vuoden aikana teatterin käsittelyyn. Heidän lahjansa on arvokasta metallia, vaikkapa kuparia ja kattilan muotoinen ja täynnä sitä samaa elämän verta, jota he ovat minusta valuttaneet näiden 10 vuoden aikana. Helmikuussa 1936 tuli ensi iltaan näytelmä Molièresta. Taas uusi luku tässä diktatuuri- ja taiteen miekkailussa. Vanha aihe, jonka kanssa Bulgakov oli ajautunut vaikeuksiin jo 5 vuotta. Aikaisemmin hän oli kirjoittanut Molièresta myös elämänkerran, joka onkin hämmästyttävä moderni suoritus, joka sekoittaa vähän faktaa ja fiktiota, elämänkertatietoja ja mielikuvitusta. Mutta on helppo nähdä, miksi tämä aihe häntä kiinnostaa, koska se on niin ilmiselvä allegoria hänen omasta elämästään. Tartuntojen jälkeen Molière oli hyvin samantyyppinen hahmo kuin Bulgakov itse. Hänkin kiikkui diktaattorin arvaamattoman suosion keinussa. Molemmat toivoivat, että majesteetin hetkittäinen tuki olisi suojelusta, mutta että sitten yhden päivän suosiota seurasi toisen päivän epävarmuus ja mielivalta ja esityskielot ja niin edelleen. Molièren teemat on muutenkin tuttuja, mielipuolinen sensuuri ja poliittinen puhdasoppisuus. Näytelmä sinänsä sai yleisöltä innostuneen vastaanoton ja ensi ilta yleisö kertoman mukaan aplodeerasi näyttelijät takaisin lavalle 22 kertaa, mutta tämäkin ilo oli hyvin lyhytaikainen, koska jo 9. päivä maaliskuuta, eli siis aika pian, muutamaa viikkoa myöhemmin, niin Pravda julkaisee nimettömän kritiikin tyypillisen pravdamaisella otsikolla pinnallista kimallusta ja falskia kerrottaa, jolloin Jelena Sergejevna kirjoittaa päiväkirjaa karusti, niin kuin hänen tyylinsä oli, että se oli Molièren loppu. Teatteri ehdottaa vielä, että jos näytelmää voisi vähän parannella ja elvyttää sen uudelleen ja tehtäisiin siihen muutamia poliittisesti toivottavia muutoksia, mutta Bulgakov kieltäytyy tästä yksi kantaa. Masteri Margarita hän hioo näinä aikoina aina silloin, kun muilta murheilta aikaa jää. Mutta sitten tulee tämä suuri käänne, tulee tämä hänen elämänsä viimeinen suuri käänne, jonka takana on, joka aiheena on jälleen Stalin. Keväällä 1938 niin neuvostojärjestelmä kutsuu suurta poikaansa palvelukseen, koska johtajan 60-vuotis juhlat lähestyy joulukuussa 1938 ja teatteri haluaisi kunnioittaa johtajaa näytelmällä, joka teemana on Stalinin nuoruus Gruusiassa, Georgiassa. Ja näyttäisi olevan niin, että tekstin kirjoittamisen kunnia lankeaa Bulgakoville. Kaksi teatterin dignitaaria lähestyy Bulgakoville ja ehdottaa näytelmän kirjoittamista ja Bulgakov suostuu.
jälleen mitä todellisia vaihtoehtoja hänellä olisi ollut. Jos asia on kerran Stalinin tiedossa, niin kuin väistämättä on, niin kieltäytyminen olisi varmaankin merkinnyt pikaista matkalippua Lubjankan kellariin. Mut itse asiassa ei ole ihan varmaa, että mistä tämä ajatus Stalin näytelmästä alun perin tuli. On vähän dokumentteja tai on niin kuin viitteitä siitä, että on täysin mahdollista, että siinä vaiheessa kun teatteri taivutteli Bulgakovia suostumaan, niin hän oli aloittanut näytelmän luonnostelua. Hän oli todennäköisesti aloittanut sen asian pohdiskelun vuonna 1936, kun Molière tyrmättiin Praagassa ja hänen toisen näytelmänsä Ivan Vasiljevitsin arvoksi lopetettiin. Mutta sen perusteella Bulgakov ei ollut todellakaan niin bolshevismin advokaatti. Miksi hän haluaisi kirjoittaa juhlanäytelmän suuren johtajan elämästä, paitsi tietysti siitä yksinkertaisesta syystä, että pysyisi hengissä, mutta että jos tämä oli todella hänen oma valintansa, niin miksi hän ryhtyisi sellaiseen leikkiin, jossa hänellä ilmiselvästi on vain hävittävää? Vaikea sanoa, tämä nyt menee vähän keittiöpsykologian puolelle, mutta että ehkä Bulgakov uskoi, että tämmöisen elämänkertanäytelmän kautta hän pystyisi aidosti vaikuttamaan suureen ruorimieheen ja hänestä itsestään levitetyt väärät totuudet, vaihtoehtoiset totuudet, vai miten sitä nykyään sanotaan, niin korjaantuu silloin. Hän ajatteli, että ehkä Stalin ei vain tiennyt kaikkea. Ehkä asiat voisi muuttua paremmaksi. Ja kuulostaa parantamattoman naivilta, ja nyt täytyy sanoa niin kuin sama henkilö, että Bulgakovhan ei ollut missään tapauksessa niin kuin naivi suhteessa neuvostovaltaan. Jos luette esimerkiksi Kohtalokkaat munat, joka ilmestyi jo 24, niin se on todella raikuva satiiri neuvostojärjestelmän kaikkivoipaisesta typeryydestä. Siinä punainen ihmissarja turvottaa munat ja kanat ja kaiken elolliset mahdottomiin mittoihin. Ja säteen keksijä on vastuuton Nero, joka muistuttaa muuten kaikissa suhteissa elävästi Leninia, ulkonäkö, kielitaito, ikä, jopa nimi on samankaltainen. Säteen keksijä on Nero, vastuuton Nero, mutta että sitten todellisen katastrofin tästä keksinnöstä tekee tämmöinen sokeasti järjestelmään pahoilla toppeli. Sensuuriviranomaiset ei tietenkään ollut lukutaidottomia, ja vuonna 1928 OGPU:n ilmiantaja kirjoitti raportissa, että on käsittämätöntä, että Kohtalokkaat munat saa edelleen olla levityksessä. Ihmiset lukevat sitä innokkaasti. Nuoret ihmiset rakastavat Bulgakovia, hän on hyvin suosittu. Mutta että hänen mielestään niin se ei ole niin käsittämätöntä ja mahdotonta, että sellainen oli enää markkinoilla. Tietysti niin kuin tätä kautta Bulgakov peti vallan huomioon itseensä. Neuvostoliitossahan siihen aikaan ainoa jonkunlainen suoja ihmiselle saattoi koitua siitä, että hän oli anonyymi, tuntematon, hän ei ollut ikään kuin valtaa pitävien tutkalla. Ja Kohtalokkailla monilla niin Bulgakov oli vetänyt huomioon itseensä. Ja tätä tuntemattomuutta hän ei voinut saada takaisin sen enempää kuin ihminen voi saada kerran menetettyä viattomuuttaan takaisin. Peruuttamaton juttu. Mutta hän ryhtyi kirjoitustöihin. Hän ryhtyi kirjoittamaan näytelmää, joka sitten syntyikin. Ja se tunnetaan nimellä Batum. Alun perin sen nimi oli Pappi, joka oli Stalinin lempinimi. Hänen työpaikallaan siellä batumilaisessa tehtaassa. Sitten sen nimi muoto tapahtui Batumissa ja lopulta siis se oli pelkkä Batum. Sensuuriviranomaiset oli lukenut käsikirjoitusta suurennuslasilla ja antaneet sen edetä. Teatteri oli luottavainen, että projekti olisi menestys myös Kremlin silmissä, mutta että lopullista lupaa siihen näyttämölle panoon ei tullut. Mä en ole Batumia koskaan nähnyt, eikä se tietysti laittaa teattereiden klassikkoaineistoa näillä murkilla. Ja sitten toisaalta mun venäjän kielen taito niin ei riittäisi sen tekstin merkitykselliseen arviointiin. Kaikesta päätellen se on suhteellisen suoraviivainen historiallinen teksti, joka ajoittuu siis vuosisadan vaihteen edellisen
edellisen vuosisadan vaihteeseen Batumiin, jossa Stalin työskenteli jalostamon työläisenä ja agitaattorina. J.A. Curtis, joka on toimittanut Bulgakovin päiväkirjat, hän sanoi, että Batumi ei ole pelkästään sokea Stalinin ylistys, vaikka siinä esitelläänkin Stalinin johtajakykyjä ja pohditaan sitä, mikä teki Stalinista johtajana poikkeuksellisen. Ja kaikesta päätellen tässä näytelmässä on hetkensä, vaikka tietysti niin toimeksianto on niin perimmiltään mahdoton. Heinä-elokuun vaihteessa 1939 Bulgakov lähti seurueiden ystäviensä kanssa junalla Gruusiaan ja matkan tarkoituksena oli kerätä lisää tietoa Stalinin nuoruusvuosista. Mutta reilun 100 kilometrin päässä Moskovasta niin matka yllättäen keskeytyi ja junaan tuotiin sähkö, jossa todettiin kuivasti, että matka ei ole enää tarpeellinen. Ja kun kaikki, jotka ymmärtää sen ajan neuvostoretoriikkaa, niin valahtivat tietysti niin kauman kalpeeksi, että oli, he ymmärsivät muutamasta sanasta, mistä oli niin kuin kysymys. Jelena Sergeevna kuvaa tätä omassa päiväkirjassaan näin. 2 tunnin päästä Serkuhovissa söimme 400 osastossamme. Sisään tuli nainen, postivirkailija, joka kysyi, onko täällä ketään buhgalteria, siis kirjanpitäjää, joka tarkoitti siis nimitystä tai sana, joka muistuttaa erittävästi Bulgakovia. Hän heilutteli kädessään jokulaista sähkettä. Misha luki sen, istui sähkö kädessään pitkään ja sanoi, että matka taisi päättyä tähän. Autossa ajattelimme, mihin oikein olemme menossa, johonkin täysin tuntemattomaan. Kaikki tajusivat, että syy peruutukseen oli jossain hyvin korkealla, että jos hanke oli Stalinin epäsuosiossa tai johtaja ei pitänyt siitä tavasta, jolla hänet kuvattiin, niin paluu kehotukseen saattoi sisältyä hyvinkin niin pahaenteellisiä merkityksiä. No, Jelena kirjoittaa edelleen, että Misha piti toista kättä silmillään ja yritti suojautua auringolta. Toisella kädellään hän piti kiinni minusta ja sanoi, mihin meillä nyt on kiire, kuolemaan vai? Ajoimme 3 tuntia raivoisasti ja 8 maissa illalla olimme takaisin kotona. Misha ei antanut laittaa valoja päälle, joten sytytimme kynttilöitä. Misha on kauheassa kunnossa. Aamulla hän sanoi, ettei pysty lähtemään mihinkään. Hän oli koko päivän pimenetyssä asunnossa. Hän ei kestä valoa. Sitten 2 päivää myöhemmin tulee todella vahvistus Kremlistä. Näytelmä ei saa esityslupaa. Viestin mukaan ei ole soveliasta, että Stalinista tehdään kirjallinen sankari, eikä varsinkaan ole soveliasta, että hänestä tehdään romanttinen sankari. Teatterilta vuotaa pikkutietoja, saadaan pieniä tiedonpalasia. Heitä Bulgakovia lähestyy tuottaja, joka sanoo, että näytelmä oli saanut hyvin kriittisen vastaanoton huipulla. Ei kuulemma ollut mitenkään hyväksyttävää, että Stalinin kaltaista ihmistä tehdään fiktiivinen hahmo ja häntä sijoitetaan tekaistuihin tilanteisiin ja laitetaan keksittyjä sanoja hänen suunsa, joka on nyt tietysti niin kuin koko lailla draaman idea. Näytelmän harjoitukset lopetettiin ja Stalin oli äärimmäisen tarkka yksityiskohdista ja nyansseista. Tämä oli tietysti osa tätä hänen epävarmuuden terroriaan. Ja hän vain ilmoitti uskaltaan, että kaikki lapset ja nuoret ovat samankaltaisia. Ei ole mitään syytä tuottaa näytelmää nuoresta Stalinista. Se oli Batumin loppu. Ja se oli tietyllä tavalla myös Mihail Bulgakovin loppu. Vielä tämänkin jälkeen niin näistä Jelenan päiväkirjoista löytyy semmoinen detalji, joka kuvastaa joko niin kuin sammumatonta optimismia tai järkeä huumaavaa idealismia tai sitä, että tämä järjestelmä oli lopullisesti murtanut taiteilija. Kun Jelena kirjoittaa päiväkirjaa, Misha miettii, pitäisikö hänen kirjoittaa viranomaisille. Pitäisikö hänen kirjoittaa viranomaisille, kirjoittaa mitä? Mitä hän vielä kuvitteli sillä niin kuin saattavansa. Mutta sitten hiukan myöhemmin niin Jelena tekee merkinnän, että Misha on täysin murskana. Hän sanoo, ettei häntä ole koskaan näin tyrmätty. Tämä on pahempaa kuin koskaan. Ja edelleen,
teatterilla kaikki katsovat minua säälien, ikään kuin olisi leskin. Se oli julkinen nöyryytys. Se oli tavallaan sen toivon sammuminen, jota hän oli pitänyt yllä tästä keväästä 30. Se oli nöyryytys, joka oli Bulgakoville liikaa. Hänen arvokkuutensa oli mennyt ja hyvin synkästi hän mietti itse ulospääsyä ja kirjoitti. Kuten hyvin tiedetään, särvistä kuolemaa on vain yhtä lajia ja se tapahtuu aseella, mutta ikävä kyllä en omista sellaista. Bulgakovin terveys huononi tämän jälkeen hyvin nopeasti. Hän tietysti lääkärinä tiesi itse oman tilanteensa ja hän sairasti perinnöllistä munuaissairautta, joka oli vienyt hänen isänsäkin ja hänen kuntonsa todella heikkeni nopeasti. Hän teki töitä koko syksyn, viimeisteli, hioi Masteri Margarittaa ja vei sen työn loppuun, vaikka aikalaiset kertovat, että hänen silmänsä heikkeni ja lääkärit kielsivät lukemisen, jonka jälkeen hän siirtyi sanelemaan. Ja syyskuun lopussa hän valittaa, että häntä yhdistää ulkomaailmaan enää radion valintataulun valo. 24. tammikuuta 40 hän lähettää viimeisen viestin ystävälleen Popoville. Kirjoittaa, oletko hengissä, rakas Pavel? Tammikuusta tuli epätavallisen kirpeä, pakkaset ovat halvaannuttaneet minut täysin ja olo on kurja. Ja jälleen hän toivoo, että puhelin soi, hän sanoo, soita minulle. Helmikuun alussa joukko teatterin henkilökuntaa kuuluvia taiteilijoita oli lähettänyt Stalinin henkilökohtaiselle sihteerille Bastriovicheville viestin, jossa he ilmoittivat, että kirjailijan terveydentila on heikentynyt selvästi ja toivoivat, että tämä tieto välitettäisiin Stalinille. Ja he arvelivat, että parhaiten Bulgakovin olla kohentaessa, jos hän saisi vielä soviton suurelta johtajalta. Tällaisena ironisena pisteenä hiipäällä, niin Stalinin sihteeristä todella otti puhelun Bulgakoville maaliskuun 11. päivänä. Soittajalle kerrottiin, että kirjailija oli kuollut edellisenä päivänä. Ja Jelena Sergeevna kirjoittaa päiväkirjansa jälleen niukimman mahdollisen merkinnän sille päivälle. Siinä lukee 16.39. Misha kuoli. Stalin palasi Bulgakoviin vielä kerran tarkoituksella tai alintajuisesti. Kesäkuun 22. päivä 1941 käynnistyi operaatio Barbarossa. Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon ja hyökkäystä oli jatkunut pari viikkoa, kun Stalin piti ensimmäisen radiopuheensa 3. heinäkuuta. Se on hyvin kuuluisa puhe ja varmasti yksi Stalinin tärkeimmistä. Tämä puhe alkaa hyvin voimakkaalla vetoomuksella, jossa hän sanoo, toverit, kansalaiset, veljet ja sisaret, vetoan teihin ystäväni. Ja jos niin halutaan, niin kuin minä haluan, niin se voi nähdä selvänä kaikuna turbiinien päivistä, jonka Stalin oli siis nähnyt lukuisia kertoja ja osasi varmasti näytelmän keskeiset kohdat ulkoa. Siinä näytelmässä on kohta, jossa Aleksei Turbin Bulgakovin alter ego pitää tunteikkaan monologin, joka alkaa koko lailla samalla tavalla. Käännyn puoleen ne ystävät. Neuvostoliitto oli lyhyen historiansa ylivoimaisesti vakavimman kriisin edessä ja suuren johtajan Stalinin piti tavoittaa kansalaisten tunteet nopeasti ja tehokkaasti silloin, kun tarve oli suuri. Ja silloin hän lainasi kirjalliselta mestarilta ja silloin ainoa ja turvautui mainittu. Kiitoksia. Kiitos ja nyt jatketaan Markus Leikolalle sitten välittömästi.
ystävät, ensinnäkin niin, ilo olla täällä puhumassa välillä, eikä vain kirjoittamassa, koska jos pitää, ja samaan aikaan se, että voi puhua lyhyemmin kuin mitä kirja on, muutaman kohdan sieltä palaan tarkemmin. Uudenmaan mä katoan siis viime syksynä Persson kustantamon ilmestynyt Vesikos-romaanini, joka liittyy Bulgakoviin ja monin tavoin siinä seurataan sadan vuoden ajan niin sanotun läntisen maailman, tai sanoisiko lähinnä tämmöisen maailman, jossa toisena napana on Moskova ja toisena napana New York, ja siinä välillä kuin pyöränä puolana Saksa, siitä ei puhuta, mutta koska kaikki puolet johtavat siihen napaan siinä keskellä, niin sekin on olemassa, mutta myöskin 1900-luvun sillä on hieman toisesta kulmasta enikään Saksa keskeisesti. Ja ajattelin tässä esityksessä kertoa oikeastaan nimenomaan siitä, miten Bulgakovista, joka itse kirjoittaa hyvin paljon kerroksellisesti eri asioita päälle, niin miten siihenkin voi kirjoittaa vielä huomioon monta kerrosta päälle lisää. Ja joku sitten aikanaan, ehkä vuosisadan jälkipuoliskolla, mahdollisesti tulee kirjoittamaan sitten minun kirjani päälle jotakin, ja näinhän se kirjallisuuden historia sitten menee eteenpäin ja syntyy. Bulgakovin vuorona sillä lailla mielenkiintoinen henkilö, että itse asiassa keskeinen kysymys, että mitä me hänestä tiedämme. Häntä kuvataan hyvin erilaisen tavoin, niin heti siinä alussa, kun tulee patriarkka Lammille, niin todetaan, että mitään yhteneviä kuvauksia hänestä ei ole. Eli kullakin ihmisellä hänestä oma muistikuvansa, joka yleensä implikoi joko sitä, että hän on jollakin tavan huomaamaton, tai sitten sitä, että ihmiset projisoivat omia käsityksiään siihen, ja tätä saman näköisyys alkaa tästä ja päättyy sitten siihen, että minun kirjassani Wolandilla on sileä kantasormus, joka heijastaa täsmälleen juuri sen, mitä sitä näkyy. Siinä ei ole mitään omaa kuvaa itsessään olemassa. Bulgakovin Wolandilla on seurue, joka on jollakin tavoin tarpeellinen, jollakin tavoin epämääräinen. Ja sitten kuitenkin nämä on myöskin jollakin tavalla itsensä, joten me kaikki nämä tulee mukana. Nousee heti mieleen, että monet ei-kristityt muiden kulttuurin edustajat ihmettelevät, mikä se on tämä kristittyjen yksi Jumala, jolla on kolme eri hahmoa kuitenkin. Ja tämähän vastaus kuuluu, että se on jonkinlainen mysteeri. Ja sitä kautta olemassa sitten kokonainen tieteen haaraka selittää, että miten voi olla yksi yhtä aikaa kuin kolme. Wolandin ominaisuuksiin kuuluu myös se, että hän käynnistää tapahtumia, muukalaisuus, toiseus, hän on ulkomaalainen, joka tietysti jo tekee hänestä niin kuin yhtä aikaa moskovalaisten näkökulmissa sekä kiinnostava, mutta tietysti jollakin lailla alempiarvoisemman kuin meidänsä. Ja muukalaisuus, toiseus on tässä mun kirjassa löytyy sillä tavalla pitemmälle, että tässä kuvataan paitsi Moskovan, New Yorkin, sitten silloin näyttämöinen Washington ja Pietari, Chicago jossakin määrin, ja myöskin siinä Saksan ympärillä Pariisi ja Varsova. Mutta silloin, että mulla on varsin paljon myöskin sellaisia jaksoja, joissa on sitten amerikkalaisia Venäjällä ja vastaavasti venäläisiä Amerikassa, eli kumpaakin näitä suurvaltaa katsotaan myös hyvin aktiivisesti nimenomaan toisen samankaltaisen, mutta erilaisen silmin. Faustisuus jollakin lailla liittyy Wolandiin selvästi ihan lähtien siitä. Tämä saatanan nimi on siellä Goethelle peräisin. Mutta oikeastaan kaikkein kiehtovin piirre ehkä Bulgakov-Wolandissa on nimenomaan kiehtovuus. Ja oikeastaan kysymys kuuluu, miksi tämä paha kiehtoo, miksi. Ja väittäisin, että se johtuu siitä, että Bulgakovin Wolandi on nimenomaan ristiriita, niin hänhän on toisaalta hyvin hieno persoona monessa mielessä. Ja oikeastaan, kun minun kirjani, jossa on hyvin paljon siis todella eläneitä henkilöitä ja sitten fiktiivisiä henkilöitä, niin kuin Wolandi, jotka on muiden kirjoista peräisin, niin tämä perustaa tässä on täsmälleen sama vipuvoima.
jota Bulgakov käyttää pohjimmaisena tämmöisenä ikään kuin kiinnostuksen herättäjänä ja dynamona, joka on hyvin yksinkertaisesti semmoinen, että kun me tunnemme jonkun nimen, jos me tiedämme, että kyseessä on saatana, niin me heti ajattelemme, että me tiedämme, kenestä on kyse. Ja se säästää kirjailijan vaivaa hirvittävän paljon, ei tarvitse esitellä ihmistä. Samaan aikaan se vapauttaa paljon, koska hetkellä millä hyvänsä voidaan tehdä silmänkääntötemppuja ja muuttaa tämän henkilön luonne ja ominaisuus toisiksi, sitten kun kirjailijalla on vapaus ja oikeus tehdä ja käyttää ikään kuin jiu-jitsun tavoin vipuvoimana sitä oletusta ja käsitystä, joka lukijoille valmiina on jo päässä. Ja kun kirjoista usein sanotaan, että ne syntyy 4 kertaa, ensimmäisen kerran ideana, toisen kerran käsikirjoituksena, kolmannen kerran fyysisenä esineenä ja 4. kerran lukijan päässä. Ja lukukokemukset ovat juuri siitä syystä niin kovin erilaisia eri ihmisille, kun eri ihmisillä on eri kokemukset, joihin tämä kirjat fuusioituu siellä lukukokemuksen aikana. Niin sitten kun tämä viedään potenssiin 2, niin siellä on joku henkilöt, joista on valmiiksi olemassa joku käsitys. Ja olipa se Lenin, Stalin, Roosevelt, Kennedy tai joku muu, tai sitten vastaavasti Franz Beaverkopf, Alfred Döblinin, Berlin Alexanderplatzista tai Vuolan, niin oletukseni on ollut, että lukijalla on jokin käsitys siitä. Ja tässä tapauksessa käsitys on siis henkilöstöstä, ei tiedetä tarkkaan muuta kuin, että hän on saatana, mutta hänen ominaisuutensa ovat kaikkea muuta kuin saatanalla. Siinä on monipuolisia ja ristiriitaisia. Se tarjoaa tietysti käytännössä hyvin mahdollisuuksia näin teorian tasolla sanottuna, mutta käytännössä niin tämä on paljon proosallisempaa, tämmöinen proosatekeminen kustantajaisen toivomuksen, että jos on 100 vuotta kestävä kirja, niin siinä pitäisi olla yksi henkilö, joka esiintyy sen koko sen kirjan läpi. Ja on sanonut, että tämähän on mahdotonta, että eihän kukaan elä niin paljon, että kauan, jota varten piti kääntyä siis yliluonnollisten henkilöiden puoleen, jolloin tämä kautta saatiin sivuutettua. Joka tapauksessa, miten se Vuolan sitten sinne päätyi? Se päätyi sinne sillä tavalla hyvin yksinkertaisesti, että oli lukemassa Bill Bullitin elämäkertaa. Ja Bill Bullit on tyypillisiä tämmöisiä historian niin sanotusti tärkeitä sivuhenkilöitä, kakkos- ja kolmoshenkilöitä, joita ei yleisesti tunneta, mutta joilla sitten on joko ollut merkittävä rooli tai joilla voidaan laittaa merkittävä rooli erinäköisiin tapahtumiin. Hän oli nuorena lehtimiehenä ja diplomaattina mukana 1919 Versailles'n rauhanneuvotteluissa amerikkalaisessa valtuuskunnassa, ja siellä kun silloiset 4 suurta, eli Ranska, Iso-Britannia, Italia ja Yhdysvallat pohtivat maailman uutta järjestystä. Saksalaisetaan ei kysytty, saksalaisia nöyrytettiin ranskalaisten erityistatuksista. Mutta kun jossakin vaiheessa nousi esiin, että entäs Venäjä? Entäs Venäjä? Ja Venäjällä oli siinä sisällissota käynnissä ja vaihteli viikoittain ne tilanteet, että oliko punaiset vai valkoiset niskan päällä ja missäkin kohtaa. Bill Bullit sanoi, että minä voin käydä kysymässä Leniniltä, mitä mieltä hän olisi näistä asioista. Ja niin hän sitten alle 30-vuotiaana lähti ja meni lopulta sitten reellä niin tuonne rajalle Ruotsin ja Suomen läpi, ja siellä oli torvisoittokunta vastassa, ruotsalaisen kommunistin johtamana, niin toisella puolella rajajokea, ja hän päätyi oikeasti Leninin puheelle ja keskusteli. Hän oli aivan loistava vasta mielestä erinomainen rauhansuunnitelma, ja kuten kaikki alle 30-vuotiaat idealistit, mikäpä sen hienompaa, kun pelastaa maailman rauhassa, että Nobelipalkinto ennen kuin semmoista oli edes olemassa. Tämä on juuri keksitty suurin piirtein. Vaan sillä välin tietysti niin tapahtumat Pariisissa olivat edenneet taas suurvaltapoliittisista syystä toiseen suuntaan, ja sitten se rintamakin oli sellainen, että valkoiset oli taas niskan päällä, jolloin kaikki olivat sitä mieltä, että ei kannata tämmöisen Bill Bullitin niin suunnitelmiin liikaa uskoa, ja Lenin on ohimenevä vaihe. Bill Bullitista tuli sitten ensimmäinen Yhdysvaltain suurlähettiläs Moskovaan, ja hän on tehnyt myöskin hyvän kirjallisen uran siinä välissä ja ollut naimisissa John Reedin lesken Louis Bryantin kanssa. Hän
järjesti 35 keväällä suuret vappubileet Spasorausissa ja Yhdysvaltain Amerikan lähettilään residenssissä, joka on edelleen tänä päivänä samassa käytössä. Ja sen todellakin vuokrattiin Moskovan eläintarhasta strutseja ja karkuja ja kaikkea muuta. Suomesta tuotettiin koikuja. Ja nämä vappukekkärit on tunnettua, niin nämä Bulgakovin esikuvat sitten tuolle Volandin kevätjuhlille. Näin ollen sitten Voland tuli tähän kirjaan mukaan. Ja mennäkseni nyt sitten siihen, miten nämä Bulitin vappujuhlat tässä luen pätkän sieltä. Siellä on ollut kaikki merkittävät henkilöt sen aikaiset. Ja luen pätkän kirjasta näistä juhlista. Koko sisäpiirijengi, gängi, niin kuin Litvinov oli kutsunut seuraajat, joka oli toivottanut Bill Bulitin 50 maalipuheenvoimin tervetulleeksi Moskovaan 1,5 vuotta aiemmin. Joulukuisena iltana, jolloin Tuhatchevski oli ympäripäissä kehonnut Bill Bulitille, että heillä onkin rakettilaboratorio, jollaista Amerikassa ei ole. Siellä nuoret insinöörit tekevät raketteja, joilla vielä neuvostoihminen viedään kuuhun asti, ja sitten he ovat yhdessä nauraneet tämän hupsutuksen päälle. Jos kohta Tuhatchevskistä ei voinut olla varma, etteikö tämä olisi ollut tosissaan, mutta iloisessa illassa vaihtoi niin moni anekdootti, tarina, kasvu, kohteleisuus ja maljapuhe paikkaa pöydässä, että kun se päättyi Stalinin pusuun keskelle Bill Bulitin onnenmukaisia kasvoja, jäljellä oli vain paljon hauskoja muistoja ja yksi kamon kamppuinen. Ja nyt koko gängin, paitsi Stalin, ihan kaikki, jotka ovat jotakin hengissä, vapaina, vallassa. Ja sitten Bill Bulit tapaa Edward Benesin, joka on tsekkoslovakian ulkoministeri vierailulla siellä ja sopii ylivoimaiselle tapaamisen Moskovassa vierailun tsekkoslovakian ulkoministerin kanssa ja siirtyi peilisalin kautta yhteen peremmistä kammareista sellaiseen, jossa oli isot lasipariovet ranskalaisilta ikkunoilta erityisesti näyttävät, jotka yhtyivät parvekkeelle. Parvekkeella seisoi yksinäinen hahmo. Vain frakin musta ja valkoinen erottuivat pimeässä. Raikas kevättuuli kuivasi kummankin miehen hikipisarat Moskovan yöksi kääntyneessä kevätillassa. Kaukana olivat raitiohuoneen kirskuna, kaupunkilaisten kiire ja koneiden jyske tehtaissa. Iltaa. Iltaa isäntä vieras nosti katseensa. Teitä minä en tunne. Bulgakov, Mihail Bulgakov, kirjailija. Kirjailija. Minä pidän kirjallisuudesta. Olen kirjoittanut itsekin kirjan, Bulit avautui. Bulit hän sanoi ja ojensi kätänsä. Vähän kuin Bulgakov. Bulit ja Bulgakov. Juu. Mitä te kirjoitatte, Bulgakov? Romaani, jossa on vähän kaikenlaista Moskovasta ja muinaisuudesta. Tämän päivän Moskova, kiihkeästi sykkivän sosialistisen maailmanvallan sydän. Eikö teitä kiinnostaisi kirjoittaa myös Amerikasta? Herra suurlähettiläs tavallaan kirjoitankin. Olen ajatellut sisällyttää siihen kuvauksen teidän viimevuotisista pikkujuhloistanne. Niinkö, Bulit huurehti silmineiden kiinnostuneena. Pitääkö paikkansa, että kynttelikkö salissa syntyi 3 hyljettä lähdössä Moskovan eläintarhasta? Kyllä vain. Ne olivat hyvin taitavia, hienosti opetettuja. Ja ne saapuivat saliin tasapainotellen kuonojensa kärjissä joulukuusta, lasitarjotinta ja champagnepulloa. Näin olen kuullut. Totta joka sana eteviä elikoita. Valitettavasti niiden kouluttaja, en nyt saa nimeä päähän, otti hieman liikaa ja joudumme pyydystämään hylkeitä ympäri taloa aamuyöllä. Ikävää tuon taitavan eläinten käsittelijän kannalta, että sana tästä levisi, arvaatte minne, ja luulen, että hän on nyt aivan muissa maisemissa. Elämme tällaisia aikoja, totta, Bulgakov nyökkäsi. Mutta miksi nyt pikkujouluihin? Kirjoittakaa näistä juhlista. Olettehan itse läsnä, että kirjoittaa silminnäkijä kuvauksen, Bulit röyhisteli. Niin, että se piti olisi enemmän totta, kun kerroin jostakin, mitä olen itse nähnyt, kirjailija kysyi. Aikomatta kannattaa Bulitin vastausta ja jatkoi matkaansa. Ja näin siis Bulgakov saa tästä kirjassa ajatuksen Bulitille, että miksi hän kirjoittaa ja mistä hän kirjoittaa näistä vappuista. Hän oli ihan toinen ajatus ensimmäisessä.
päässä. Tämä Wallon tässä kirjassa, hän on kirjan toinen kertoja. Tässä kirjassa on myöskin Vuorottele toinen kertoja, joka on perinteisempi, anonyymi, kaikki tietävä kertoja, joka kertoo imperfektissä. Wallon kertoo presensissä ja minämuodossa. Mutta hän on omassa uniikissa kategoriassaan sillä lailla vieras Ina Stranets kuin Bulgakovillakin. Ja hän on, kun hän sitten on se henkilö, joka on tässä 1000 sivun ja 100 vuoden ajan, niin hänellä on myöskin tämmöinen kehityskaari, joka on hyvin pitkä. Hän on hyvin pitkään passiivinen, niin oikeastaan se niin kuin tapa, miten hän kertoo asioista, ei juurikaan poikkea tästä toisesta kertojasta. Ja kun me kuitenkin odotamme sekä saatanat että Wallonilta jotakin aktiivisuutta, niin saattaa olla, että siinä ehtii lukija jo hermostua. Toisaalta juuri se, mitä odotetaan, niin sitä kannattaa vähän pidätellä näin kirjailijan näkökulmasta. Ja kun odotamme, varsinkin kun ensimmäinen maailmansota syttyy ja sen seurauksena koko joukko muita sotia, kuten Venäjän sisällissota, niin Wallon vain toteaa, että ei hänen tarvitse mitään erityistä pahuutta istuttaa minnekään, että ihmiset tekevät sen itse. No näin asia ei kuitenkaan jatku, vaan sitten Wallonista on kyllä aktiivinen, niin siirtyy ensimmäisen kerran tämän toisen kertojan kertomana tekstissä sisällä alkaisella henkilöiden kuolivuoteen äärellä ensimmäisen kerran, kun Franklin Rooseveltin esikoispoika James lentää tämmöistä lähes itsemurhalennon tyyppistä varmasta lentoa toisen maailmansodan loppuvaiheessa Saksan ohjustukikohtaan Hollannissa, ja se katapulttiistuin ei laukea. No, tämä on tietysti sellainen tilanne, että tämän verran sitä tiedetään todellisuudessa, mutta se, että käytiinkö siellä jotakin keskustelua sitten fiktiivisen henkilön kanssa, niin tämmöisiä on mahdollisuus selittää sitten. Ja nyt jos me otetaan huomioon, että Wallonin, Bulgakovin Wallonin suhteen on esitetty myös muitakin tulkintoja, kuten pelkästään saatana. Joissakin tutkimuksissa on todettu, että näissä on myöskin Pyhän Pietarin piirteitä sitä kautta, että Jeesus sanoi aikoinaan Pietarille, että pysy sinä minun takana, niin saatana. Niin se, että Wallon on kai siitä henkilöiden kuolivuoteiden äänellä arvioidessa heidän elämänsä, niin sehän on tyypillisesti taas sitä toimintaa, Pyhän Pietari harjoittaa tätä arviointia. Wallon ei uuden maailmankaudessa kuitenkaan tee niinkään faustisia vaihtokauppoja sielun ja vallan välillä, vaan enemmänkin dokumentoi niitä hetkiä ja tapoja, joilla nämä niin sanotut historian surmiehet itse tekevät niitä, eli valinnoillaan sulkevat pois toisia teitä tyypillisesti niin sanotun normaalin perhe-elämän tai muuta vastaavaa erinäköisten vallan viehoittelemana. Mutta kuitenkin sitten joku on siellä olkapäällä kulkee mukana muistuttamassa ja loppuelämässä näistä, ja se on aika usein sitten Wallon. Ja juuri kun olemme sitten ehtineet tottua 1800 sivun verran siihen, että näinhän tämä menee, niin kaikki muuttuu täällä rytmissä vuonna 1969, jolloin Wallon on saanut mielestään maailman oikean passelin järjestykseen, on saatu Tšekkoslovakiassa kehittyä sen tekstiminen muoviräjähde, jota voi salakuljettaa lentokoneisiin, tämmöisiä turvatarkastuksia, metallikortteja ja muita ei ole olemassa. Nixon on saatu Amerikassa presidentiksi. Ja käy ilmi, että Wallonilla on semmoinen inhimillinen, tai jos hänenkin pitää nukkua välillä, se on erittäin rasittavaa duunia, pitää koko ajan huoli tästä maailmanjärjestyksestä ja sen tekemisestä, koska hän on ihan yhdet torkut väliin siinä. Ja nukahtaa, mutta sitä ennen hänellä on yksi tärkeä tehtävä vietävänä, josta luen tässä seuraavaksi. Kumoan lasin loppuun, kiitän suoraan kertoa itselleni. 69 vuonna. Kumoan lasin loppuun, kiitän ja poistun Pariisin iltaan. Ehdin rauhassa kävellen vielä Frankfurtin yöjunaan. Notre Damen kohdalla kyykkyiset purehtivat ilmaan editseni,
kohotakseen korkealle luottilaisten tornien ja pihokuvien tasalla. Ne eivät ole rauhan eivätkä sodan kyykkyjä, ne ovat täällä aina, olipa kypä väri mikä hyvänsä, toisin kuin ihmiset eivät huolehdi kiväärin varastorasvasta. Enkä voi olla ajattelematta, että edes joskus useita satoja vuosia sitten kristityt ajattelivat vielä minuakin ja veistivät kuvia minusta, jollei muuten niin varoitukseksi, mikä ei muuten ole mikään vähäpätöinen syy lainkaan. Näin kiitää yöjunan Pariisista Frankfurtiin, se ylittää Reinin hiljaisessa mietteessä ja junan sillan alla joenlaineet eivät päästä yhtään ylimääräistä ääntä. Ne ovat sanoneet sanottavansa vuosien, vuosikymmenten ja vuosisatojen ajan. Havahdun sillalla siihen, että junan pyörät eivät kolise lainkaan ja ajattelen, minustako tämä johtuu. Mutta vaivan takaisin ajatuksiini ennen kuin kykenen ymmärtämään, mitä nyt oikein on tapahtumassa. Frankfurtissa minulla on asia Possevin pienelle kustantamolle. Ojennan herra Posseville itselleen konekirjoittun samistat version siitä kirjasta, johon niin mielistyin Bulgakovin Masteri Margarita. Possevi ja muu kustantamon väki huutaa ihastuksesta nähdessään, että sensuurin 60-luvulla Moskva-rakkauslehden versiosta poistamat kohdat, kaikkiaan 21 kohtaa ensimmäisestä osasta, ja sensuurin terhennyttyä kriittisemmäksi, muun muassa häivittäen kaikki maininnat alastomista naisruumiista. Kuvitelkaa, että naisilla olisi ollut ruumis 30-luvun Moskovassa, vaikka oikeammin 60-luvun Moskovassa, vaikka siinä 30-luvun Moskovassa, jota 60-luvulla haluttiin tyrkyttää 30-luvun Moskovana. 138 poistokohtaa toisesta olivat kaikki talvella palautettuina ja vieläpä merkittyinä poistetuiksi ja palautetuiksi. Vakuutan, että tämä versio on niin alkuperäinen kuin nyt ylipäätään mikään voi olla alkuperäinen Bulgakovin itsensä tekemien lukemattomien editointikerrosten jäljiltä ja hänen Jelena Leski-parkansa ei vain yritetty ottaa selvää miehensä kuoleman jälkeen siitä, mitä tämä oli milläkin editointimerkinnällä tarkoittanut, vaan myös muokattua itse teosta seuraavien parinkymmenen vuoden ajan siihen uskoon, että se läpäisisi sensuurin tietyn, että koskaan etukäteen kuka virkailijoista saisi arvioinnin tehdäkseen, millä tuulella tämä herrahenkilö olisi ja millä mahdollisilla myötävaikuttamisen keinoilla noihin tuuliin tulisi vaikuttaa suotuisan tai edes kelvollisen lopputuloksen aikaansaamiseksi. Kuka siis olikaan teoksen tekijä, kirjailija, hänen julkaisemisen eteen kaikkensa tekevä leskensä, kuvitettu sensuurilukija vai todellinen sensuurivirkamies vai sinä ja minä, jotka kirjan lukiessamme luomme sen taas yhdellä tai useammalla muulla tavalla. Possev lupaa julkaista kirjan heti miten. Suorin niin hyvin ja niin kustantamon nukkuisesta huoneesta takaisin päärautatieasemalle jotain ensimmäisen junan Frankfurtista Prahaan. Junan nytkähtäessä verkkaisesti liikkeelle pohdiskelen vain sitä, oliko sensuurille käynyt ylivoimaiseksi ajatus, että Margarita muuttua noidaksi, tämän kielenkäyttö oli muuttunut kursailemattomaksi, epänaiselliseksi, jopa roisiksi, melko miesmäiseksi siis. Myöhään illalla juna pysähtyy autolle pienen paikkakunnan raja-asemalle ja junaan nousee kolme virkapuista miestä kuhunkin vaunun mukanaan tarkkaan öistä ilmaa ja rähjääntyneet matkustajia haistelevan saksanpalmen koira. Kielmeän kuun valossa länsi-saksan rajavirkailijat tarkastelevat passeeri lähes yhtä kauan kuin heidän tsekoslovakialaiset kollegansa hetkeä myöhemmin. En usko sen johtuvan siitä, että länsisaksalaisten koira heiluttaa häntänsä ja nuolee kättäni, vaan kaikilla asemilla näkyvästi liisteröidyt saksalaisten kotikutoisten terroristien etsintäkuulutukset ovat saaneet viranomaiset tavallistakin enemmän varpaille. Rajan itäpuolella taas voi olla vain uteliaita sisääntulijoita kohtaan. Ja näin siis käy ilmi, että itse asiassa tämän Saksan salakuljetun version, jonka seurauksena sitten maailma pääsi tästä kirjasta perille, on vienyt sinne Vuolad. Tietysti hän on intressi saada se julki, jotta hänestä voitaisiin kirjoittaa sitten toisessa kirjassa 50 vuotta myöhemmin. Sitten todellakin Vuolad nukahtaa Cafe Euroopan pöytään 69 ja herää tasan 20 vuotta myöhemmin omituiseen kilkutukseen, joka kuuluu Berliinistä. Mikään ei ole paikallaan, Havel pitää puheita siinä auki on toisella Vatsovskin naamasti toisella puolella. Ja asiat alkoivat niin sanotusti mennä persilleen pahemman kerran. Ja oikeastaan maailmanjärjestys ei enää koskaan palaa semmoiseksi yksijoukoiseksi, bipolaariseksi sanan kaikissa mahdollisissa merkityksissä.
kuin silloin, kun Åland on ollut aktiivinen. Alkaa siis hallitsemattoman kaaoksen aika ja Åland on kykenemätön oikeastaan tekemään sille mitä hän on edelleenkin sitten kyllä yhtä ja toista tässä näin. Mielenkiintoista on myöskin mutta oikeastaan tämä keskeinen teema, joka ei niinkään ole suoraan Bulgakovilta, vaan itse asiassa Dostojevskilta peräisin erinäköiset kaksoisluunnat ja peilikuvat, joita täällä riittää tässä kelloa samalla, että se on tässä vielä kirjalla. Dostojevskin kaksoisolento, niin kuten varmaan uskoisin salissa olijat hyvin tietävät, niin kertoo siis miehestä, joka kuvittelee, että häntä seuraa koko ajan henkilö, joka on samanlainen kuin hän, joka on hän, sitten kuitenkin jollakin lailla toisenlainen. Ja se sopii tietysti Amerikan ja Neuvostoliittoon sekä kummankin salaisiin poliiseihin ja väkivaltakoneistoon, niin se toistensa rikkinäisinä peilikuvina ja itse asiassa Bulgakov tarjoaa myöskin itse aineksia tähän, jos mä ajattelen sen johdantoluvun, joka alkaa Patriarkan lammilta. Minun kirjani alkaa siis siitä kohtaa, että Åland on poistumassa asunnosta ja lähdössä Patriarkan lammille. Eli juuri hetkeä ennen kuin sitä Bulgakov aloittaa. Mutta se luvun nimi on ihan tämä, koska Rivaitti Sneisvest-nimi, tai siis älkää koskaan puhuko tuntemattomille muita. Tämä voisi olla KGB tai FBI. Tunnuslause aivan yhtä hyvin, että kannattaa olla varovainen. Ja tietyissä mielessä 50-luku, jolloin tämä kaatismi oli valvollisen paljon yhteisiä piirteitä sitten 30-luvun Stalinin terroriin. Viime kädessä, ja sitten tässä kirjassa on yksi konkreettinenkin, viittaus Dostojevskin kaksoisolento siinä vaiheessa, kun tämä äsken mainittu Bill Bullitt on sitten kuolemassa vuonna 1968 ja lääkäri hoitaa häntä luullaan. Lääkäri on todellisuudessa, se on Åland, mutta hän luulee sitä tohtori Ruterspitziksi, joka taas oli se lääkäri, joka hoiti Dostojevskin kaksoisolennossa sitä henkilöä, joka luuli, että hänellä on kaksoisolento ja koitti vakuuttaa, ettei suuntaan mitään tämmöistä ole. Ja sitten jos lähdetään miettimään sitä, että palaan takaisin tähän alkuperäiseen kysymykseen, että miksi Bulgakovin Åland on niin kiinnostava ja kiehtova ja näiden ristiriitaisuuksien vuoksi, niin kyllä kai se viime kädessä perustuu siihen, että kun saatana Lucifer on langennut enkeli, niin hän on jonkinnäköinen Jumalan kuva siinä kuin ihminenkin. Kaikki voipaisuus, kyky lentää, kaikki muuta tämmöistä, nehän on täysin jumalallisia ominaisuuksia. Ja Ålandin osalta kiinnostavaa on se, että eettisyyttä mitataan täysin samalla mittatikulla, siis yhdellä samalla mittatikulla, ja siinä mielessä voi sanoa, että jos toinen on plusmerkki ja toinen miinusmerkki, niin meillä on kuitenkin sama skaala. Uuden maailmankadussa Ålandille, kun hän on toinen kertoja, niin tietysti parin muodostaa tämä anonymi kertoja, eli se kertoja, jota yleensä ajatellaan niin tämmöisenä normaalikertojana, kun he vuorottelevat, ja heillä on myöskin selkeä hierarkia sitä kautta, että anonyymi kertoja kyllä kertoo Ålandin edesottamuksesta, mutta silloin kun Åland on kertojana, niin hän ei viittaa millään lailla siihen, että tässä olisi joku toinenkin kertoja, jolloin voidaan ajatella, että jos perinteisesti niin tämmöinen kaikki voipa kaikki tietävä kertoja on ikään kuin jonkinnäköinen sieltä yläpuolelta katsova Jumala-ahmo, niin siinä mielessä Ålandkin on jollakin tavalla hänelle alisteinen, vaikkakin hänellä on sitten myös kertojan rooli. Tuossa mainitsin sitä lentämisestä vielä, joka on semmoinen varmaan niin kuin Bulgakovin Ålandista monelle jäänyt keskeinen piirre ja osa tätä yliluonnollista, niin tämä lentäminen on taas keskeinen teema tässä kirjassa sitä kautta, että tässä puhutaan sekä seurataan sadan vuoden ajan sekä hengen lentämisen kiihtymistä, alkaen sähköttämisestä ja Titanic, siis se alkaa nimenomaan siitä, kun Titanic
ukkosi, joka oli maailman ensimmäinen Twitter-tyyppinen onnettomuus, ja sitä kautta, että se ei ollut maailman vakavinen suurin onnettomuus, mutta se kesti sen verran kauan, että sitä saatiin hetki hetkeltä seurata, erityisesti Amerikassa. Ja siinä mielessä siinä on nykyiseen tiedonvälitykseen tai sanotaanko paremminkin informaation kulkuun yhtäläisiä piirteitä. Suurin osa siitä sähkötrafiikista sekä Titanic Kill että Titanic Killta pois oli joko lennonorituksia tai sitten erinäköisiä taloudellisia pörssikurssitiedotuksia ja muita, jolloin jäätiedotukset muun muassa tahtoivat jäädä vähän lapsipuolen asemaan. Ja samalla lailla tässä loppuratkaisussa sitten, että sitä hirveästi vielä paljastaa, niin myöskin erinäköiset tämä, että kun saadaan näitä bittejä oikein nopeasti kirjoitettua, niin se sitä luonnollisesti niin sitä käytetään sitten lähinnä taloudellisen informaation ja pörssikapitalismin tarpeisiin ensisijaisesti. Mutta myöskin materiaalin, eli ihmisen lentäminen. Ja ensimmäinen kerta, kun uuden maailman kadussa vuolla, niin silloin voi lentää, että se mainitaan. Hän siis tarkastelee asioita lintuperspektiivistä kyllä muutamassa kohtaa. Mutta ensimmäinen kerta, kun varsinaisesti hän sitten lentää, niin puhutaan lentämisestä, niin se on vuonna 2022, jolloin saavutettiin, jolloin minun tulkintani mukaan itse asiassa siinä kävi ensimmäisen kerran avaruudessa, eli Yhdysvaltain ilmavoimat suoritti kokeilla, että kuinka pitkälle ilmakehässä voidaan nostaa ja päästiin sinne ihan avaruuden rajakerroksiin asti. Ensimmäisen henkilön, kun hän tuli alas, niin häntä irtosi toi nenäsuojaus, mikä tarkoitti samaa kuin, että kasvot ja silmät päätyy pakkolaskuun, mutta seuraava onnistui jotenkin pitämään sitten sen maskin sillä lailla paikoilla, että vaikka kädet palautui, niin selvisi ihmeenkaupalla ekenä alas, tehtiin korkeusennätyksiä. Sen jälkeen nopeusennätyksiä, ja jos alussa mennään valtamerilaivoilla Atlantille, niin se tietysti kiihtyy. Se tahti aina siihen asti, kunnes ihminen viimein pääsee kuuhun, jossa tietysti myöskin kulminoituu siinä kilpajuoksussa kuuhun Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain välinen kisa aiheesta. Ja kun suomen kielessä on tämä sana ryssiä, niin se käy hyvin selvästi ilmi kyllä myöskin se, että miksi Amerikka sen voitti, eli kuinka venäläiset itse sen ryssivät. Ja eipä siitäkään tässä ajan puutteeksi ja sen jotakin luettavaa kielellä, niin sen enempää siinä oli paljon inhimillisiä tragedioita samaan aikaan kuin paljon suurta sankaruutta myöskin. Mikä sitten on uuden maailmankadun Vuolantin suhde Jeesukseen ja Pontius Pilatukseen? Täytyy aina muistaa, että Bulgakovin Vuolant on tietysti tämä toinen taso tässä näin koko ajan mukana. Vastaus tähän on se, että se ei ole ehkä niin suoraviivainen, mutta kun tarpeeksi paljon kaikille, niin kyllä sieltä sekin löytyy muun muassa sen jälkeen, kun epilogissa, kun vuonna 2012 sanoin, että sitten selvitetty nämä ongelmat, jotka olivat juuri silloin, eli viitisen vuotta sitten akuutti, ja hän ilmoittaa lähtevänsä Jerusalemiin, jossa hänen tapaaminen, samanlainen tapaaminen kuin on 2000 vuotta aikaisemmin, jolloin hän siellä oli ollut yksi nuori mies, jolloin hän oli vienyt vuorelle ylös ja luvannut kaiken, mitä siellä on näköpiirissä. Mutta se onkin viimeinen kerta, kun joku on pannut hattiin eikä langennut tähän kiusaukseen. Muistelee sitä ja ilmoittaa sitten Jerusalemista aikomuksenaan poistua kaupungissa. Hän on 4 porttia Jerusalemissa vanhassa kaupungissa. Hän aikoo poistua Damaskoksen portista, koska siellä voisi olla kiinnostavia projekteja sillä suunnalla. 2012, jos romaanissa olisi soundtrack, niin tähän kohtaan tulisi paha enteistä patarumpujen kuminaa. To be continued. Ja tästä oikeastaan päätän tätä sanomalla, että tästä tuli ehkä vähän enemmän kuin on tarkoitus tehdä myöskin tämmöistä
tietysti sanoisin, sen totuuden jälkeisen ajan esihistoriaa. Että kyllä se Trumpkin siellä vilahtelee, varmaan kun siellä vilahtaa sekä Hillary Clinton että Trump, kesänä viimeisen revittäistä kirjoitin, se on ruletissa ja luokalata sekä mustia että punaisia yhtä aikaa, miksei sitten romaanissakin. Mutta tämä on myöskin aika paljon 1900-luvun tämmöisenä massojen ja mielen manipuloinnin vuosisatana kertoo siitä, kuinka viestintä, propaganda, mainonta ja viite on systemaattisesti palvelleet vallanpitäjiä ja viime kädessä myöskin vallanpitäjät on sitten tehnyt tämmöisen faustisen liiton. Siinä hyvin konkreettisesti kerrotaan Hollywoodin ja Washingtonin ja Pentagonin liiton synnystä ja samoin yhtenä tämmöisenä kulminaattiopisteenä sitten Mansurin kandidaattielokuva, jonka Matti ainakin tuntee hyvin, joka on tehty parinkin kertaa, joka tehtiin ensimmäisenä Frank Sinatra itse asiassa tuotti sen ja hän sai siihen nimenomaisen tuen John F. Kennedyltä. Ja siis ajatus oli se, että 50-luvulla Korean sodassa on aivopesty amerikkalainen sotilas, joka sitten pääsee isänmaallisimpiin piireihin ja ikään kuin vihollinen sisältäpäin. Mutta se on hyvin semmoinen, se on niitä harvoja ensimmäisiä elokuvia, jotka on yhtä lailla kriittisiä ikään kuin itään ja länteen yhtä lailla. Se on myöskin läntisen järjestelmän itsekritiikkiä, mitä suuremmassa määrin. Filmattu uudestaan sitten, en muista tarkkaan vuotta, mutta sanotaan 10-15 vuotta sitten. Ja itse asiassa tälläkin hetkellä televisiossa tuleva, mikä sen nimi nyt on, tämä Isänmaan puolesta -sarja on sen ikään kuin kolmas tämmöinen uudelleen tekeminen. Ja nämä tietysti nämä erinäköiset vastapuolen myyräteemat ja muut on mitä suurimmassa määrin suurvaltapolitiikan ydintä. Kyllähän tällä hetkellä epäilen, että Trump itsekin olisi jonkinnäköinen neuvostoliittokäytäri. Hänestä voi kaikkea mahdollista. Ja taas vastaavasti, sitten, jotta ne olisi peilikuvia sopivasti, niin tässä on hyvin paljon sitten tätä vastaanpyristelyä tätä siinä toisella puolella, eli Neuvostoliitossa ja rinnakkaisia asioita, mitä Matti tuossa kuvasi Bukakovin ja Stalinin suhteesta, niin valvotaan nimenomaan Sergei Eisenstein ja Stalinin keskusteluissa, jossa Stalin hän on paitsi kirjallisuuden, hän on myöskin elokuvan tuntija, tieteen ja ystävä ja niin suuri elokuvan ystävä, että ystävän käden puristus ja halaus saattoi jopa salvata hengen pahimmillaan. Ja henkilö ensin salvattu sitten sen jälkeen saattoi mennä. Elokuva ehkä juuri siitä syystä, koska Eisenstein, koska Eisenstein tehti Amerikassa myöskin paljon ja tunsi Amerikan ja elokuvahan oli alun perin jo siis Lenin totesi, että kinofikaatio, elokuvaistaminen on keskeisiä työkaluja, joilla sitten luodaan uutta ihmistä, uutta yhteiskuntaa. Mutta toisinpäin myöskin tämä manipulointi, propaganda, viihde ja muu Hollywoodin liitto, niin tässä uudemman kaudessa se henki löytyy Ronald Reaganissa, joka kuvataan. Eli presidenttikauttaan ei voinut kuvata, koska tämä vuolo nukkui sen yli, niin sitä täytyy vuoda sitten perästä päin, jolloin hänellä on Alzheimer jo käynnissä ja hän välillä kikattelee ja sekoilee siinä, mutta välillä tulee sitten näitä selkeitä hetkiä ja hän tunnustaa tämmöisen selkeänä hetkenä Hollandille, että enkö näytellytkin hyvin presidenttiä. Ja näiltä osin voi todeta, että tekisi mielenkiin sanoa yksi ensimmäisiä Reaganin maineen palautuksia Suomessa. Se voi hyvin olla, että Amerikan presidentti arvioidaan, mutta Trumpin kautta kestää jonkun aikana aletaan enemmän juuristaan. Mutta siinä tulee se semmoinen tietyn näköinen niin idealismi ja naivius ja samaan aikaan hyvä näytteleminen. Jos me mietitään suomalaisten mielikuvaa siitä, että millainen olisi hyvä Amerikan presidentti, luultavasti kärkeen sijoitus
joskus Harrison Fordit ja kaikki muut, jotka on näytellyt näin elokuvan presidentin. Niin, tai joita ei koskaan jakanut tämän kampanjaa pyrkiä mitään ikävää semmoista. Kirjassa on, on 7 osaa, jotka keskittyy sotiin ja rauhoihin. Ja sitten on tämä nykyinen aika 2005-2012, joka tapahtui New Orleansissa. Ja New Yorkissa, jossa joukko nuoria koodereita ja graafikoita, niin panevat tämmöisen startup-systeemin pystyyn, tai itse asiassa he eivät panna sitä pystyyn, vaan hämäräpeläinen, salaperäinen liikemies, jonka toi Pavlovson pyörittää sitä, että tämän bisnesmiehen nimi on Mo Massolit. Ja sukunimi tietysti on tuttu kaikille Bulgakovin ystäville, mutta tämä Mo, eli Mooses, tekee hänestä ehkä sitten vähän vanhatestamentillisen kuin pelkästään nämä Bulgakovin tapahtumat. Ja Massolitilla on hyvin selkeä päämäärä. Hän aikoo kaataa maailmantalouden väärin taidokkaasti sosiaalista mediaa, josta me siis emme tosiasiassa tiedä, mikä siellä pitää paikkansa, mikä ei, mutta uskomme, mitä pitää paikkansa. Mutta sitten kuitenkin niin kun sillä lailla, että huomenta kyseessä on siis saatana, joka tehtäviin virkavelvollisuuksiin kuuluu leikkiä Jumalaa, niin näin on hän jättänyt maailmantaloudelle mahdollisuuden selvitä, jos nuoresta sukupolvesta löytyy yksi tarpeeksi rohkea ja puhdas sydäminen henkilö. Ja en paljasta loppuratkaisua, enkä myöskään sitä, kuka se näistä nuorista sitten on tai ei ole. Sieltä varatatte vielä luette kirjan. Mutta kaiken kaikkiaan Wallen myöskin ikään kuin antaneet tuomioita ihmiset, nämä valtaa pyristelevät miehet vuosisadan aikana ja varsinkin ne, jotka sitten laajan lyövät perhettään, ne jotka kykenevät elämään täyttä kokonaista elämää kaikilla sen sektoreilla, niin joko kuolevat tai sitten aika usein halvaantuu myöskin. Tästä täytyy sanoa, että todellisuus auttoi suuresti, kun huomasi, että itse asiassa on aika yleistä. Lenin halvaantui viime vuosina sitten, John F. Kennedyissä Joe Kennedy halvaantui, ehti halvaantuneena tajuta useamman poikansa kuolemaan vielä. Mutta nimenomaan näille vallanmiehille se fyysinen niin kuin rajoittuneisuus ja kykenemättömyys tehdä mitään samaan aikaan, kun tapahtumat vyöryvät heidän entisten aktiivisten silmiensä editse, on tietysti aikamoinen rangaistus. Yksi kuitenkin näistä henkilöistä, kun tässä seurataan sitten, niin yksi jää sinne jäljille epilogien asti seuraamaan. Ja siinä tämä henkilö on semmoinen, että on tituleerattu propagandan isäksi. Eli Freudin sisarenpoika Edward, tai nykyisen DR:n isäksi, ja kirjoitti vuonna 1929 kirjan nimeltä Propagandan käsikirja, joka tietysti pääsee myöskin Goebbelsin yöpöydälle. Hän on Wienin juutalaisia, mutta hän kasvoi ja asui Amerikassa, Edward Bernays, ja johtuen nyt siitä, että hänen historiansa on pitänyt vähän muuttaa, niin hän on kulkee tässä nimellä Naviers, eli ei kanna, ei ikään kuin pidä sitä vastuun taakkaa selässään. Ja oikeastaan se niin loppuu nimenomaan sieltä, että tämä ei kanna vahvempi kuin kirjallisuutta massoimista, Mo Massolit. Jolloin pääsemme itse asiassa aika lailla samaan kuin mikä on tuo Goethelta otettu motto, jota Bulgakov käyttää. Ja luen sen nyt siinä muodossa, kun se on tässä suomennoksessa, niin eli kas niinkin olet osa voimaa syvää, mitä tahtoo pahaa vain ja aikaansaa vain hyvää, jossa tämä Wallenin kaksinaisuus kiteytyy aika hyvin. Vielä tuosta Pilatuksesta, niin Pilatusta ei suoraan siinä, mutta se on aika paljon sitten taas tietysti katsotaan niin kuin erityisen siirtoliikettä Amerikkaan muuta juutalaisista muotoilinaan ikään kuin saavaksi näitä teemoja sitä kautta voi sanoa, että emme niinkään kysy, että onko yksi juutalaisten kuningas nyt mahdollisesti sitten nousemassa siellä yli muita, vaan todetaan, että ylipäätään juutalaiset ovat monessa mukana.
nyt mä luulen, että mulla onkaan kukkakuivua tässä vaiheessa ja tota, mielellään varmaan Matin kanssa vastaamme kysymyksiin. Kiitos molemmille erittäin monipuolisesta kiinnostavasta illasta jo tässä vaiheessa. Suuri kysymys, joka tässä koko ajan molempien esityksessä kohdalla nousee, että tämä kirjallisuuden suuri todellisuuteen. Mistä tässä puhutaan, kuinka paljon tässä puhutaan kirjallisesta maailmasta ja kirjallisesta esityksestä ja kuinka paljon todellisuudesta. Toinen suuri kysymys, joka tässä nousee helposti paljon tämän Volan teeman kautta, on tietysti kysymys pahasta ja pahan paikasta maailmassa. Vainoa ja vaikutun suhteessakin meillä on konkreettinen paha. Tietysti tässä on myös tämmöinen makro ja mikro, jotka on aika iso juttu. Markuksen romaani on kyllä tämmöinen makroromaani, jos joku, että siinä on koko 100 vuoden historia. Et jos Joyce sanottiin, että Joyce lopetti romaanitaiteellisesti kuvassa, mä olin tänyttä painaa ja Napolinissa ja niin edelleen. Tässä on kyllä niin kuin koko vuosisata. Mennään toiseen suuntaan. Kirjallisuudessa kaikki on mahdollista. Mutta kysymykset on myöskin mahdollisia. Antaa tulla. Rohkeasti nyt. No niin, Elina. Kiitos ansiokkaasta esityksestä, että oli ihan herpaantumatta niin kuin kuuntelin varsinkin sitä leikkiä, kissa- ja hiirileikkiä, kun sitä käsiteltiin. Voi olla, kun mä en ollut täällä aikaisemmilla niin kuin luennoilla läsnä, niin tämä, minkä mä nyt aion sanoa, tämän kommenttiin kysymys on jo tullut esille, mutta mun niin kuin oma teesi on se, että maailman politiikkaan ja sen arvioimiseen verrattuna kirjallisuuden tutkimus on niin kuin tiivistetymmän lajin analyysiä. Ja nyt mä siteeraan eilen niin kuin auton takapenkiltä kuultua. Ja yksi 50 vuotta Bulgakovin kanssa viettänyt Bulgakov-tutkija Marietta Tsudakova sanoi, että meni 50 vuotta ennen kuin hän tajusi. Matti puhui siitä Jelena Sergejevnasta, mikä hänen roolinsa oli ja hänen roolinsa siihen Satana saapuu Moskovaan kirjaan. Tsudakova sanoi, että niin, että olihan se ihan selvä, se on vielä aikaisemminkin tajuta, että salainen palveluhalla oli hänet niin kuin, kauan sitten jo saanut loppuunsa. Ja hänen tehtävänsä oli itse asiassa pelastaa tämä miehensä. Tietenkin se on näin, tämä on äärimmäisen kiinnostava tulkinta, se vähän vei multa jalat alta, mutta todella kiinnostava havainto. Nyt tietysti se kysymys, joka tässä kohtaa niin täytyisi, tai tulee niin ensimmäisenä mieleen, että miksi Bulgakov, miksi Stalin valitsi Bulgakovin, miksi hän oli merkityksellinen. Siellä oli monia muitakin, joiden kanssa olisi voinut leikkiä tai pelata. Tämä John Hodge, jonka mä mainitsin, joka on kirjoittanut tämän erinomaisen Collaborators-näytelmän, sen käsikirjoitus löytyy kyllä Amazonista, jos haluatte lukea. Se on mainio näytelmä, se oli Lontoossa ensi illassa muutama vuosi sitten. Ja tämä Hodge on muuten sama Veikko, joka on käsikirjoittanut molemmat Trainspotin elokuvan. Sillä on vähän kirjoita ympärillaista umehöyöistä, hän kirjoittaa Bulgakovista. Se on erittäin pohdikas näytelmä, jossa on samanlainen
mutta oli fantastinen rakenne kuin näissä Bulgakovin omissa jutuissa. Ja siinä on unikohtauksia, jossa Stalin jahtaa kirjailijaa, joka sitten pelastuu sillä, että se räppää Stalinin sormet kirjoituskoneen tilaväliin ja kirjoittaa sen rystysiin, että paskiainen. Mutta Hodgsin näytelmässä siinä on hienoja hetkiä ja siinä on yksi sellainen kohta, jossa Stalin sanoo, että ihmisten tuhoaminen, silloin puhutaan tyranniasta, absoluuttisesta vallasta, ihmisten tuhoaminen on helppoa, ihmisten murtaminen on vaikeaa. Hän sanoo, että Bulgakov, me loimme hänet. Ja jos me pystymme murtamaan hänet, oman luomuksen, jos me pystymme murtamaan hänet, me pystymme murtamaan kenet tahansa. Hän sanoo, että Mihail, tämän pelin nimi on ihminen vastaan hirviö, ja hirviö voittaa aina. Musta se on paras vastaus tähän kysymykseen, miksi juuri Bulgakov. Mutta se on taiteilijan tekemä. Se on, musta taiteilijat löytää intuitiivisesti usein, jos ei tosiaan, niin hyviä vastauksia. Ehkä täydentäisin niiltä osin, mitä Eisenstein tässä tutkii hyvin paljon perusteellisesti, joka tässä on kuvattu, joka monessa suhteessa voi rinnastaa